Mä oon Emma. Ja mä oon Sofia. Ja me ollaan tilintarkastajia. Tilintarkastus on sitä, että me tarkastetaan yhtiöiden tilinpäätöksiä, eli tehdään ensin riskiarvio ja kohdistetaan sen mukaisesti tilintarkastustoimenpiteitä niihin yhtiön lukuihin. Tilintarkastajat on vähän niin kuin salapoliiseja, jotka etsii yhtiön taloudellisista luvuista mahdollisia virheitä tai väärinkäytöksiä. Tilintarkastajan työpäivät on tosi monipuolisia ja vaihtelevia. Mikään työpäivä ei ole samanlainen. Me tehdään tosi paljon töitä tiimeissä ja asiakkaan kanssa. Tosi tärkeä taito on just semmoiset sosiaaliset taidot, että pystyy tekemään yhteistyötä erilaisten ja eri taustoista tulevien ihmisten kanssa. Tilintarkastajan työ sopii semmoiselle ihmiselle, joka on sosiaalinen, oma-aloitteinen ja joka pystyy mukautumaan nopeasti muuttuviin tilanteisiin. Tärkeitä ominaisuuksia on myös analyyttisyys, ratkaisukeskeisyys ja se, että pystyy näkemään sen ison kuvan, mutta myös keskittymään yksityiskohtiin. Tilintarkastaja on tosi merkityksellisessä roolissa taloudellisen informaation luotettavuuden näkökulmasta ja sillä on merkitystä niin yksilölle, yhteiskunnalle kuin organisaatioiden sidosryhmille. Tilintarkastajaksi pystyy ryhtyä monien eri polkujen kautta. Esimerkiksi me ollaan opiskeltu lukion jälkeen liiketaloutta ammattikorkeakoulussa. Ja monet meidän kollegoista on opiskellut kauppatieteitä yliopistossa. Korkeakouluopintojen lisäksi me ollaan suoritettu tilintarkastajatutkinto, jota vaaditaan tilintarkastajan ammattinimikkeen käyttöä varten. Meillä on tosi kiva työyhteisö ja kun tehdään tiiviisti töitä yhdessä, niin syntyy paljon merkityksellisiä ihmissuhteita. Me usein työkavereiden kanssa vietetäänkin aikaa myös työn ulkopuolella, esimerkiksi ättäreiden merkeissä. Mä suosittelen tilintarkastajan työtä, koska tämä on yhteiskunnallisesti merkittävää ja loistava näköalapaikka Suomessa ja kansainvälisesti toimiviin yhtiöihin, ja tässä oppii koko ajan jotain uutta. Lisäksi meillä on ihan parhaat kollegat ja myös tulevaisuudessa työllisyys näyttää hyvältä. Ja sitten vielä this or that haaste. Toimistolla. Toimistolla. Pizza. Salaatti. Ähtyrit. Kotiilta. Aina ajoissa. Detiksi ja hipoin. Tiimityö. Tiimityö. Työntekijä. Työntekijä. Hyvä. Sinä Astrilla. Minulla on mukaan. Niin.